Akato moro! Ootappa, mun piti katsoa tästä provinssiapista, että mihin mun piti mennä. Tonne. Noin, mennään. Tänä vuonna Provinssi otti käyttöön Corregon luoman Crew-applikaation helpottaakseen työntekoa festarien ajan. Käydään etsiä Susanna ja kysytään häneltä vähän lisää tästä appista. Susanna Kauppinen ja mä oon Provinssin henkilöstötuottaja ja mä oon alusta saakka saanut olla mukana kehittämässä tätä sovellusta meidän käyttöön. Tää on ensisijaisesti meidän vapaaehtoisille ja sitten myös meidän tuotannon ja toimiston henkilökunnalle tarkoitettu semmonen pieni taskuopas tähän festivaalipäivien ajaksi. Meillä on niin paljon vapaaehtoisia, lähes 1000 vapaaehtoista ja iso henkilökunta ja paljon työntekijöitä täällä alueella. Niin me halutaan, että meidän henkilökunnalla ja vapaaehtoisilla on kaikki tämmöinen tärkeä tieto helposti saatavilla. Meillä oli tärkeintä, että meille on tässä appissa meidän henkilökunnan ruokaliput saatavilla, koska niitä lippuja on tosi paljon. Niin sitten me saadaan ne kaikki appiin ja meillä on yksi ruokapassi, mitä henkilökunta voi näyttää aina, kun he menee syömään. Ja toinen tärkeä juttu on aluekartta, koska aluekin on iso ja meillä on tosi paljon ulkopaikkakuntalaisia täällä vapaaehtoisina ja työntekijöinä, niin pitää olla helppo navigoida täällä alueella. Ja sitten totta kai halutaan, että sieltä löytyy vinkkejä, miten voi pitää taukoa, mistä saa ruokaa, entä vapaapäivinä, mitä kannattaa tehdä silloin. Kaikki etuja, mitä meillä on Henksulle, niin voidaan jakaa siellä appissa. Ja mitä on nyt varsinkin tässä 2 päivän aikana nyt täällä provinssissa käytetty, niin niitä push-viestejä, ne on ollut helppoja. Toivottaa kivaa festaripäivää meidän henkilökunnalle tai muistuttaa, että käykää hakee Henksuihin tästä kahvia tai mitä ikinä halutaankaan, semmoista kivaa ja kevyyttä viestiä jakaa, niin se viestiominaisuus on ollut meille kyllä hyvä. Meihin saa Henksu-tiimin yhteyden sen appin kautta, jos haluaa ottaa tai voi tehdä jotain läheltä piti- tai tapaturma-ilmoituksia ja kaikkea muuta myös sieltä appista. Mä yllätyin sitten lopulta siitä, että miten helppo mun sovelluksen taustakäyttäjänä on muokata sitä sisältöä, rakentaa sitä sisältöä nopeallakin aikataululla ja miten helposti se sitten päivittyy. Koska tämä ei ihan ole mun ammattiosaamista, tämmöinen sovelluksen rakentaminen ja kehittäminen, niin on saanut tosi hyvän tuen Corregolta siihen. Palautetta ollaan saatu ja se on ollut kiva. Se yllättäen ihmisillä on helposti vastustusta kaikista uusista sovelluksista, mitä täytyy ottaa käyttöön. Mutta sitten se on ollutkin semmoinen, että tää olikin näin helppo, tää onkin kätevä, tää toimii näin hyvin. Et sitten kun se saadaan ladattua puhelimeen ja se toimii, niin se on ollut kyllä pelkästään positiivista se palaute, mitä ollaan sitten saatu. Moro moro! Terve! Työkaveri.